Huomenta Vietnami ja hyvää uutta vuotta. Tänään on sitten tarkoitus lähteä vähän sotatunneleita seikkailemaan ja tutkimaan. Ja ei muuta kuin aurinkorasvaa vaan nassuun ja käsivarsiin ja menoksi. Let's go! Ylös, ulos ja henkilleen! Ja hyvää patonkia! Oh, jalat on ihan puuroa. Huh. No niin, semmonen. Mä menin ihan syvään kyykys koko ajan. Bye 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 bye. Huh. Let's go. Kyllä FM. Okay, who wants to go? Mitäs me luoilla myydät? Pysäyttiin ruokatorille, matka jatkuu Safkan kautta kämpille. Tänään on ollut pitkä päivä, aika rankkaa ja vieläkin matkan väsymys painaa, niin mennään Safkan kautta kämpille ja otetaan chilli. Oi mikä koi, sydin ja maassa makaa. Tää on vasta alkupala. Ai että, nyt on hyvä. Jaha, aamupäivä tehty hommia tietokoneella ja uusi päivä, uudet kujet. Olikin aika lähteä jo pihalle, kello on kohta 1 varmaan. Kultsi on tänään tosiaan kauneudenhoitopäivää viettämässä, niin mulla on tänään vapaa päivää. Thanks! Take another one? Should we take another one? Yes, you should. Joo, kävin tossa tommosessa pikku grillissä syömässä vähän ja tutustuttiin siinä pariin paikalliseen kaveriin ja oikein kivoja tyyppejä. Toinen oli tämmönen nuori Juan ja hän sanoi, että hän haluaisi tulla Suomessakin käymään joskus. Ja sit se vanhemman kaverin, se omistajan kanssa pelattiin shakkia 3 erää. Yhden mä voitin niistä, mut kaksi voitti tää vanha mestari, ei mahtanut mitään. Hauskoja tyyppejä. Mennään tän Juanin kanssa varmaan vähän kierteleen kaupunkiin tossa ilmeellä. Katsotaan miten käy. Joo, sit ois seuraavaksi tarkoitus käydä etsimässä joku gymi, missä voisi käydä tekemässä pikku treenin. Ei oo kerennyt treenaamaan taas pitkää aikaa, niin se alkaa vähän tuntumaan. Noni, paikallinen sali testattu. Ei huono. Ainakin tuli ihan sikana hikoiltua, jos ei muuta. Ei huono. Sali maksoi jotain 50 tonnia eli 2 euroa. Ei olleskaan huono. Katsotaan löydäks mä ilman navigaattoria takas kämpille. Voi olla että löydän, voi olla että ei löydä. Joo, nyt odotellaan meikäläisen kaveri Juan pitäis tulla hakemaan. Kyllä mä varmaan luulen että se kohta tulee. Let's go. Let's go.
Vietnam. Good morning Vietnam. Tänään mennään sitten vähän Mekongjoelle seikkailemaan. Joo, lähdetään vetämään jokiristeilyä jokilaivalle. Tää on vähän isompi joki, tai erilainen jokilaiva mitä Turun Aurajoella. Laiva on pieni, mut joki on iso. Nää suojatiet on kyllä aina yhtä villejä. Eilinen meni tosiaan siinä, että Roosanelliina kävi kynsiä laittamassa ja kasvohoidossa ja karvojen poistossa ja missä liian kauneusjutuissa. Ja mä kävin sitten pelaamassa paikallisten kanssa vähän shakkia ja syömässä ja tutustumassa niihin. Ja sit kävin salilla ja syömässä ja illalla me käytiin sitten Juanin kanssa ajelemassa ympäri Ho Chi Minh Cityä. Ja hän oli kovin innokas näyttämään mulle mestoja täällä. Se oli tosi hauskaa ja tosi hyvä tyyppi. Oli mukava tutustua häneen. Oli kiva päästä näkee tätä kaupunkia vähän laajemmaltakin. Jee. Saatiin aamupalaa. Tää on niinku luottopaikka jo. Hauska fakta. Arvaatteko monta mopoa täällä Ho Chi Minh Cityssä on? 8 miljoonaa. Noni, kunnan ajan shotit testissä. Kippis. Maistetaan. Tää on itse asiassa aika hyvää. Happy ending, niin kuin ne sano. Nami. Mm,
Timbers.